tervehdys arvoisat Hear ry-seuraajat, Höstfest-fanit ja muutoin internetin viraalisisällöistä kiinnostuneet. Perjantaissa on tunnetusti tietynlaista taianomaista tuntua. Silloin leimataan viimeisen kerran kellokortti ja lähdetään viikonlopun viettoon. Tässä perjantaissa on ollut erityisen vahva taianomaisuuden tuntu, sillä tänään saatiin päätökseen vuosikausia kestänyt katoamistarina ja todistettiin sydämet sulattava ja liikuttava jälleen näkeminen. Nimittäin Hear ry-aktiivi Kirsti Hirvinen sai takaisin vuoden 2011 Höstfesteillä kadonneet peittonsa ja huopansa. Voitteko uskoa? Tapahtumassa oli merkittävänä avustajana Jyväskylän yliopiston ylioppilaskunta JY, jonka hallituksen puheenjohtaja Selma Widgren sankarillisesti pelasti huovan hallituksen työtiloista niin kutsutusta bunkkerista. Ja otti yhteyttä Kirstiin, jonka päivitys Facebookista usean vuoden takaa taianomaisesti myöskin nousi Facebook-uutisvirtaan, kun satunnainen hyväsydäminen Hear ry:n edustaja oli tykännyt päivityksestä. Näin monta satunnaista taianomaista tapahtumaa yhdessä paketissa. Kirsti on parhaillaan matkalla hakemaan rakasta tyynyään ja peittoaan ylioppilastalo Ilokivältä, ja meillä Hear ry:n toimituksella on yksin oikeus mennä todistamaan ja dokumentoimaan tämä liikuttava jälleen näkeminen. Joten eiköhän lähdetä kohti Ilokiveä selvittämään, miltä tuntuu näin monen vuoden jälkeen Kirstin, peiton ja tyynyn palata yhteen. Olemme nyt täällä ylioppilastalo Ilokivessä, mihin Kirsti on saapunut hakemaan peittoaan ja tyynyään näiden monien vuosien jälkeen. Kirsti, miltä tuntuu nyt hetki ennen kuin olet saanut nämä peiton ja tyynyn takaisin? No, vielä on vähän epäuskoinen olo, mutta. Olen sanaton. Tässä on sanoin kuvaamattomia tunteita mukana. Seuraavaksi lähdemme katsomaan JY:n hallituksen puheenjohtaja Selma Widgrenin toimistoa, josta mahdollisesti saamme nämä kadonneet lampaat takaisin. JY:n hallituksen puheenjohtaja Selma Widgren, voitko kertoa meille vähän taustoja, miten tyyny ja peitto ovat löytyneet ja miten sait tiedon niiden kadonneisuudesta? No, mä oon tiennyt tästä peitosta kyllä jo koko viime vuoden. Se on ollut tosi tärkeä tämmönen niin kuin esine täällä meillä JY:llä. Varsinkin meidän viime vuoden hallituksen sopa vastaava Silja Silvasti ahkerasti, aina kun tuolla alhaalla oli kylmä, niin kääryty tuohon peittoon. Et on ollut kyllä niin kuin tuttu peitto, mutta nyt vasta tänään Facebookissa huomasin, että on tällainen ilmoitus, että peitto on ollut kadoksissa. Ja tokikin tunnistin, koska onhan se peitossa aika tämmönen niin kuin persoonallinen kuviointi. Heti sen tunnistin, kävin tuolta alhaalta katsomassa ja siellä oli tyynykin vieressä suoraan odottelemassa. Kirsti, miltä nyt tuntuu, kun tämä onnellinen ja kyynelin asti liikuttava jälleen näkeminen peiton ja tyynyn kanssa tapahtuu? Olen edelleen sanaton ja helpottunut. Olo on hyvin kevyt ja en malta odottaa, että pääsen ensin pesemään peiton ja sitten kääriytymään siihen ja selailemaan yhteisiä muistoja. Tällaista on elämä Hear ry:n kanssa. Uskomattomia ihmis- ja käyttötarviketarinoita ja elämää suurempia kokemuksia. Pysykää kanavalla!